Okei, nyt on kyllä kaukana kyllä purkittu. No eipä tästä tarvitse hirveästi jännittää, kun tää on ihan yhtä huono bonus kuin äskenenkin. Maybe not. Maybe not. No niin guys. Do your fucking job! Hyvin ottaa kertoimia, se on ihan hyvä, koska ne voi kuitenkin yhdistyä jossain vaiheessa. Come on. Okei, tää nyt näyttää kyllä aika hyvältä itse asiassa, hei. Tästäkin tulee ihan hyvä osuma. Noin ja noin. Joo. Tää näyttää aika hyvältä itse asiassa. Tää näyttää aika hyvältä nyt. Itse asiassa. Tää näyttää... Ii saatana, tossakin on. Tää näyttää todella... Nyt on potentiaalista. Nyt on potentiaalinen bonus tulossa. Kattokaa kertoimia. Nyt on potentiaalia. Niin, perkeleen. Hyvä. Vasemmalle. Molemmat vasemmalle! Vittu, miksei? Jumalauta, se olisi ollut hyvä voitto. Saatana. Ei se haittaa. Rakentaa lisää. Vittu, rakentaa lisää. Nyt, jumalauta, tää voi oikeesti käristää jätkät nyt. Nyt saattaa olla jamming charge tulessa oikeesti. Nyt saattaa olla jamming tulessa. Mansikat. Oh! Let's go. Ota siitä, kattokaa tota. Noin ja noin. Vittu hyvä. Ja oikeella vittu. Siellä on vielä 1 purkki lisää. Nyt kattokaa, mansikat, 10, 6, tää voi olla iso, nyt voi tulla mansikat! Yes! Nyt vittu voi tulla rahaa! Nyt jätket, se tuli jo! Vittua! Mansikat väliin! Nyt maksaa! 13, 8 XL ylhäällä! Seuraava spinni voi olla oikeesti 10 tonnia. Seuraava spinni voi olla 10 tonnia. Seuraava spinni voi olla 10 tonnia. 3/6. Nyt vierekkäin. Ei, lähti vähän karkuun. They'll come around. Takaisin. Mansikkaa ylhäällä. 14-13, mansikkaa ylhäällä. Okei. Oikeelle ja mansikkaa lisää. En mä tiedä mitä sun pitää tehdä, tee jotain. Do something boy. Yes! Let's go! Hyvä, okei, toi oli huono siltikin, mut osu kuitenkin. Kertoimet kasvaa. Hirvittävät kertoimet, oh my god! Tää oli tässä jätkät, nyt tulee iso. Tää oli tässä. Ei, miksi lähitte karkuun? Tuu alas. Just noin. Siinä vasemmalle. Hyvä. Okei. Alas. No ei mihinkään muualle voi mennäkään. Okei, 18, 10. Nyt jos se rakentaa. Rakenna nyt sinne. Anna pari vielä. Anna pari voittoa vielä. Anna vielä tähän pari kiloa lisää nyt. Anna nyt, ystävä. To jest tak podobne do tego Immortal Romance, też ładowanie i tak dalej. W porządeczku. Jeszcze jeden i by było to kolejne 5 spinów. Dobra, jeszcze 4. 12 spinach. Damy radę. Ale jak to płaci zajebiście, to prawie nie ma dead spinów. Mi się to kurwa strasznie podoba tutaj. Tu można grać i grać. Takie gierki się szanuje, co oddają. Oho. Aha. No i dobra. Pochwalone to już jest.
Kurwa, no jak to działa? Ja nie rozumiem takiego czegoś. Nie ma dead spinów na tej gierce. Jak nie chwal? Ona już zasłużyła na chwalenie jej. Ja pierdolę. Afera kasowa shot, gdzieś na pewno ktoś zrobił. Przejść sekcję klipy, tam na pewno będzie. No i już jest oddane. Już oddało. Elegancko. Dobra, to są dwa, to mamy już przynajmniej jeden Wildstorm na końcu. Jeden Wildstorm jest. O, to będzie mnożnik teraz? Nie kadaj. Ty! Ohohoho! Dobra, ja pierdolę, co za gra! Legendarne 7 clean, koła! I jeszcze Wildstorm na koniec. Ja pierdolę, co tu się dzieje na tej gierce, kurwa! Zajebista jest! Przepraszam, że tak to nazwę, ale w tym momencie to jest maszyna do robienia pieniędzy. To cały czas oddaję. Dobra, ile dostaniemy jeszcze wildów? I jeszcze na koniec bonusa takie coś? Ty, ja pierdolę. Kocham tą gierę! Ale moc! Kurwa, już są 3, ale czy będzie połączenie? Jest! 4! Kurwa mać, ty może będzie full! I tak już jest zajebiście, to w chuj zapłacię do tego jeszcze na plus. Kurwa, już myślałem. O, jest dobry symbol! Ile? Ile? O kurwa jest! Co jest? Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja za 2000 kupiłem tego bonusa! Bonne chance. Oh, une bonne chance. Ok, 9. Ça va. On n'a pas le pire, on n'a pas le meilleur. On est au milieu. Bonne chance Bambi. Bonhomme. Bonne chance, bonhomme. C'est parti, bonne chance. 304 € l'achat, c'est maintenant. Il nous faut des bambous dorés. Il nous faut vraiment des dingueries. Hein. Ou un base game monumental. Ok, ça c'est pas terrible. Aïe aïe aïe. Aïe aïe aïe. Aïe aïe aïe. Ah, moins que. Bambou doré. Oh. C'est combien? Après, c'est le pire symbole. Hein. 162 balles. Ok. Ça va, on est bien. On est bien. Déjà la moitié de remboursé. Ok, il faudrait les bleus aussi. Oh, dommage. Les bleus encore. Oh, bambou doré. Oula. Oh putain, le 1000. Oh, le 5000. Oh, je me fais bait des trucs de fou, frère. Oh, je me suis fait bait 2 trucs de fou, là. Ok, allez, un collecte, un truc. Un collecte, ok. Ok. Oh, ça a failli partir en dinguerie, là. Hein. En dinguerie interstellaire. Ok, deuxième spin. Allez, 10, très bien. Allez. Allez. On récupère un spin.
Oh putain, des 1 c'est nul hein. Oh là là. Collect. On a un collect. On a un deuxième collect. Ok. Et on récupère un spin. Oh, le 10 il est bien là. Oh, x3. C'est bien ça. Allez. Oh. x3 de tout. C'est très très bien frère ça. Hein. Ok. C'est énorme. Je crois que c'est titanesque. 1410 je crois que c'est monstrueux frère. Hein. Let's go bonhomme. 1340 €. Heureusement j'ai porté mes couilles bonhomme. 1300 balles bonhomme. Heureusement que je suis pas une salope hein. Oh, bambou doré encore. Les taureaux. Oh dommage. Oh les taureaux, les taureaux. Oh les taureaux c'est combien? 31 balles. Voilà. Voilà bonhomme. J'avais dit hein. Allez bambou doré pour finir. Ok. Voilà bonhomme. Ça tu vois bonhomme. Ça c'est un call de Kay ça. Ça c'est un call de bonhomme. Toristok, a G2 kodok nem működtek, azok most már működnek. Treat yourself. Azok most már jók. Meg volt, mik voltak? Bónuszbályok voltak. RP giftcardok voltak. Ez melyik bónusz? Ez a csontos bónusz. Jó. Sticky, ahogy látom. Ezért. Akkor ez tényleg egy dorkos. Főleg, hogyha megmaradnak a szorzók, de nem biztos, hogy megmaradnak. Nem maradnak. Hasonló, mint a dorkos gift bónusz. Ugyanúgy sticky, csak változnak a szorzók. Oké. Ide meg ide kéne még egy wide. Nem tudom, itt van retrigger? Van retrig, srácok? Dolgoztam végig kivéve tegnapi napra. Akkor föl se tűnt, hogy nincs stream. Van. Az jó helyre jön, haló. Ide kéne egy prémiumot. Ja, az plusz egy spin van, ha jön egy tálacska? Ruben, ez csak megtörtént. Hali. Heo. Nagyon szépen köszi Krisztián a 8. hónapodat. Csöcsö. Ide egy prémium kéne. Ez jól néz ki. Oké. Milliárdok. Ide kéne még, vagy ide egy wide, és akkor van két faszalájnunk. Oké, nice. És ide is jó igazán, várjál? Így van, ide is jó. Ide. Második sorba bárhova jöhetne egy. Konkrétan bárhova. Oké. Ez egész jó kör. Így kezdésnek tetszik ez a slot. Oké. Nagyon fasz ez a wideline. Dur! Eddig tetszik ez a slot. De már kérdezték, nem tudom. Figyeljetek, én most így 5 napig így semmi. Se kriptó, se stream, se semmi nem volt. Szóval most még vissza kell rázódnom. Azt tudom, mi történik most. Azt sem tudom, kik vagytok. Köszönjük a 4. hónapot. Nem ismerlek meg titeket. Azt a kurva, hát ez egy komoly kezdés. És továbbra is 2 órát kell streamelni, azt utána cash out. Oké. Jézusom. Szar kész a slot, srácok. És $1 nyerünk ennyit, csak mondom, ugye, fontos. Mert 3-ért pörgettünk per spin, de az alaptét ugye $1, csak 3-szor annyit fizetek, hogy 5-ször nagyobb eséllyel adja a bónuszt. Érthető, persze, hogy érthető. Egy első bónuszunk, srácok. Amúgy ezért tűntem előtt napra. Intéztem a boostot. Azt a kurva. Kutya spin. Ha csak nem jön egy kutyatál. Oké. Az ott szép. Oké. Nem rossz. Kezdésnek nem rossz. Azt gondolom. Szép bemutatkozás ettől a slottól. 3005, 4000x talán megvan, annyi nincs. 3005. 3000. Kato. Vamonos. Oisko nyt 100 tonnia tai jotain? Anna nyt sitä kusista. Naps. Anna vaan, kolmas, anna nyt, tai neljäs tonne päätyy. Anna vaan. Nyt on patee, potentiaalia löytyy. Vittu, ei se kyllä anna ikinä saatana muuta kuin vittu tää edes konnektaa saatana mihinkään. Ei se anna kyllä ikinä vittu tätä 3. Helvetti.
Vittu mitä alus tuli. Jep. Joo, ei se ikinä anna se antaa nää 2 aina. Antaa se 3. ja 4. Vittu, se antaa varmaan 4. ja 3. Vittu, fuck. Fuck. Hei, oikeesti, onks tänään vittu? Nyt muuten, onks vielä 3 spinniä muuten jäljellä? Vittu oikeesti, nyt voi olla ihan vitun. Nyt ihan vitun nyt on oikeesti ihan vitun pate. Potentiaali. Anna se 4. vielä, voi vittu, joo. Ei voi tulla 4. Miksi ei vois? Miksi ei vois? Vittu, aivan vittu uskomatonta, aivan vitun käsittämätöntä. Vittu, painas 4. tonne vielä, niin mä ostan kivitalo oikeesti siinä kohtaa. Ei saatana. Premiumi alkuun, joo. Premikka alkuun. Onks tää vittu viimeinen? Tää on viimeinen. Anna nyt vittu. Mansikkaa, joo. 50 on hyvä! On vittu! On hyvä! Mitä vittua? Vittu, what the pomma? Onks hyvä? Onko hyvä vittu? Onko? Fuck. Ah.